Tervetuloa taas uuden testivideon pariin. Tällä kertaa testissä on YouTubestakin tuttu tämmönen Comanchen 300cc mönkkäri. Eli tosiaan kyseessä on Matsan eli Matin mönkiä ja me ollaan tällä hetkellä ajelemassa tämmöisellä suljetulla alueella. Täällä oli meillä tämmönen aika massiivinen kuvauspäivä tänään ja täytyy nyt päivän päätteeksi käydä testailemassa vielä kaikki nämä muut ajopelit, mitä täältä löytyy. Ja tosiaan testissä on siis tällainen Comanche-merkkinen 300cc nelitahtinen mönkkäri takavetonen, totta kai niinku kuuluukin. Ja mä en tiedä, onko tässä mitään muuta operaatiota kuin mopo vaan sieltä käyntiin tai mikä mopo mönkkäri. Ja katsotaan, oho, nyt lähtee pakki päälle, ei pistetä pakkia päälle. Katsotaan, että saadaanko se tosta menee ykköselle noin. En oo ihan varma, että montako vaihetta tässä vehkeessä on, mutta vai se jostain selviää. Ja sit pitäis lähteä testaamaan, että miten tää toimii. Ensi fiilikset aika mielenkiintoista. Tää on sellainen, että kun kyseessä on mönkkäri ja vielä tämmönen vähän maastomalli, niin tää lähtee aika helposti vatkaamaan tosta. Ei anna se haitata. Katsotaan monta vaihetta tossa on. Eli yksi alaspäin, kaksi alaspäin, kolme alaspäin, neljä alaspäin, eli tosta. Eli onks täällä viis vaihetta, taitaa olla askissa. Hohoho! Mites tää lähtee tällä lailla ihan vaan luisuu? Tää on kyllä mielenkiintoinen, kun siis tästä löytyy ihan kytkin, mutta tää on myös samalla sitten niinku mönkkäri. Pientä vaihetta tai jotain. Mielenkiintoinen laite kyllä on kyseessä. Tää on aika sanattomaksi vetää, kun en oo tällaisella tosiaan ikinä ennen ajanut, niin tää on aika mielenkiintoinen. Oho! Laitoin vähän ohitte. Ei mennyt vaihetupaa. Toimiks täs takajarru on vähän kehno näemmä. Menee aika nätisti intassa. Jotenkin tätä koko ajan unohtaa, että tää on ihan manuaali, niin meinaa antaa laitteen sammua. Mielenkiintoinen laite on kyllä kyseessä. En oo tosiaan ennen ajanut tämmöisellä kytkimellisellä crossimönkkärillä. Se taitaa olla tän virallinen termi. Eli käsittääkseni tää on ihan crossimönkkäri. Aika pätevän näköinen laite, mutta kyllä tässä äkkiseltään tuntuu, että täällä saa vauhtia ihan hyvin, vaikka toi Matti tossa päivällä aikaisemmin totesikin, että tää ei kulje kuin vaan jotain 80, mutta sekin on aika höpö vauhti jo tällaiselle mönkkärille. Matin sanoi mukaan, että tätä on hieman paranneltu ilmeisesti, se on vähän tukevampaa alustaa, mukava ajaa ja tommonen oikein siisti mörinä pönttökin sieltä löytyy. Kyllä sieltä ainakin ääntä lähtee, jos ei muuta. Ja pakkikin tästä tosiaan löytyy. Eli lähtee näin aika jännästi. Hui, ei kipata mönkkäriä kuitenkaan. Joo, mä taidan vielä viedä mönkkärin takaisin ja täytyy sitten tutkia, että mitä sieltä seuraavaksi koeajoon löytyy. Tää oli oikein pirteä pakkaus ja hieno testata vähän tämmöstä astetta erilaista mönkkäriä. En tiedä, taitaa kohta olla taas netti auki, kun alan katsella, että mitä tällainen lysti maksaa. No, en tiedä, palataan joskus asiaan.